loppusana mä tähän sairastun. Itke, katsotaan, että tää on liian sairastua. Bra. Jengi, mä haluun kohta vuosi vaihtumatta tietoa monelta tämän rankkoja. Onks teillä ollut hauska? Jaksatteko te vielä hetken? Haluan kiittää kaikki meidän artisteja, jotka on ollut täällä. Halutaan kiittää Fuge, jotka on ollut meidän DJ:tä. Shout out Fuge. Kiitos teille kaikille. Kiitos, että olette ollut täällä. Meillä olisi vielä yksi. Mut ennen siitä, kun mennään. Haluamme ikuistakaa tää hetki, koska Helsinki toista tänne tänne ihan missä vaan mua tänään. Mutta tänne tulla tää tänne meidän kaa. Kira, uusi vuosi. Oon porvekia. Ennen siellä on biisi, voi jos ottaa yks ryhmäkuva. Hei, laitetaan laulat ylös, kaikki laulat päälle. Ei du gud om att vara fast min. This game is going to be. Så vi ser dig mer. Tack så mycket. Kom. Let's go. So I don't talk.